Valtioneuvosto on 19. joulukuuta kuluvaa vuotta antanut eduskunnalle hallituksen esitykset 211, 212, 213 ja 214. Eduskunnalle ovat saapuneet edustajille jaetussa luettelossa mainitut vastaukset kirjallisiin kysymyksiin. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että eduskunta päättää keskeyttää vuoden 2013 valtiopäivät tämän täysistunnon tai tämän päivän täysistuntojen päätyttyä. Tämä hyväksytään. Edelleen puhemiesneuvosto ehdottaa, että eduskunta kokoontuu vuoden 2014 valtiopäiville maanantaina 3. helmikuuta kello 12, jolloin vuoden 2013 valtiopäivät päättyvät. Tämä hyväksytään. Ainoan käsittelyyn esitellään päiväjärjestyksen ensimmäinen asia. Käsittelyn pohjana on valtiovarainvaliokunnan mietintö 34. Asian käsittely keskeytettiin 19. joulukuuta pidetyssä täysistunnossa. Pääluokkien 33, 35 ja 36 yleiskeskustelu päättyy 19. joulukuuta pidetyssä täysistunnossa. Nyt ryhdytään näiden pääluokkien yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Ensi otetaan käsittelyyn pääluokka 33. Yleiskeskustelu on eilen pidetyssä täysistunnossa julistettu päättyneeksi. Ehdotusten tekemistä varten ryhdytään pääluokan yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Pyydän tekemään muutosehdotukset. Edustaja Ruohonen Lerner. Arvoisa herra puhemies, teen esityksen numero 1. Edustaja Soini. Herra puhemies, kannatan. Edustaja Tuupainen. Arvoisa herra puheenjohtaja, teen esityksen numero 2. Edustaja Mölsä. Arvoisa puhemies, kannatan edustaja Tuupaisen erittäin hyvää tekemää esitystä. Edustaja Mustajärvi. Anteeksi, Yrttiaho ensin. Arvoisa herra puhemies, teen esityksen numero 3. Edustaja Yrttiaho. Anteeksi, edustaja Mustajärvi. Arvoisa puhemies, kannan. Edustaja Komi. Arvoisa puhemies, teen esityksen numero 4. Edustaja Leppä. Kannatan. Edustaja Niikko. Teen esityksen 5. Edustaja Lindström. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Kettunen. Herra puhemies, teen ehdotukset 6-11. Edustaja Mäkipää. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Niinistö. Teen esityksen 12. Edustaja Eerola. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Elomaa. Mies, teen esitykset 13, 14 ja 17. Edustaja Heikkilä. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Maijala. Arvoisa puhemies, teen ehdotuksen numero 15. Edustaja Lohi. Arvoisa puhemies, kannatan. 16 oli tehty, oliko se niin? Joo. Edustaja Mäntylä. Teen ehdotukset numero 18, 21 ja 22. 18, 21, 22. Ja edustaja Lohela. Anteeksi, edustaja Jurva. Arvoisa puhemies, kannatan. Arvoisa puhemies, teen esityksen numero 19. Ja oliko ehdotus 17 tehty? Ei. Edustaja Elomaa. Arvoisa puhemies, jo olen esittänyt numero 17. Niin minunkin mielestäni, mutta täällä notaari oli toista mieltä, mutta ehkä todetaan, että nyt se on viimeistään tehty. Ja edustaja Heikkilä on kannattanut. Kiitoksia. Sitten edustaja Jurva. Arvoisa puhemies, teen esityksen numero 19. Edustaja Kettunenhän teki tämän ehdotuksen 16 jo aikaisemmin. 19. Kyllä. Ja edustaja Jurvan ehdotusta kannatti. Edustaja Mäntylä. Edustaja Jurvan esitystä. Edustaja Juvonen. Arvoisa herra puhemies, teen ehdotuksen numero 20. Edustaja Louhelainen. Arvoisa puhemies, kannatan. 21, 22 on tehty. Edustaja Jurva. Arvoisa puhemies, teen esityksen numero 23. Ja edustaja Mäntylä. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Elomaa. Arvoisa puhemies, teen esityksen 24. Ja edustaja Kokko.
Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Juvonen. Arvoisa puhemies, teen ehdotukset numero 25 ja 26. Ja edustaja Louhelainen. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Komi. Arvoisa puhemies, teen esityksen numero 27. Edustaja Leppä. Ja puhemies, kannatan. Edustaja Rossi. Kiitän puhemien kahveista ja teen esityksen 28. Edustaja Kalli. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Mäntylä. Arvoisa puhemies, teen esityksen numero 29. Edustaja Jurva. Arvoisa puhemies, kannatan. Ja edustaja Jurva. Arvoisa puhemies, teen esityksen numero 30. Edustaja Mäntylä. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Kettunen. Herra puhemies, ehdotus 31, 32, 33 ja 34. Ja edustaja Mäkipää. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Yrttiaho. Herra puhemies, teen esityksen numero 35. Edustaja Mustajärvi. Herra puhemies, kannatan. Edustaja Koskela. Arvoisa puhemies, teen esityksen 36. Edustaja Elomaa. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Niikko. Arvoisa puhemies, teen esityksen 37. Edustaja Lindström. Kannatan. Edustaja Yrttiaho. Esitykset 38 ja 39. Edustaja Mustajärvi. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Louhelainen. Arvoisa puhemies, teen ehdotukset 40, 42, 43 ja 44. 40, 42 ja 43 ja 44. Ja edustaja Mäntylä. Arvoisa edustaja Juvonen. Arvoisa puhemies, kannatan. Juvonen. Joo. Joo, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kannatan esityksiä 40, 42, 43 ja 44. Ja sitten edustaja Juvonen. Mikä se? Arvoisa puhemies, teen ehdotuksen numero 41. Ja edustaja Louhelainen. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Ruohonen Lerner. Arvoisa puhemies, teen esityksen 45. Edustaja Soini. Yes, kannatan. Edustaja Kalli. Arvoisa puhemies, teen ehdotuksen 46 ja siitä eteenpäin 56 asti. Ja edustaja Rossi. Herra puhemies, kannatan edustaja Kallin edellä tekemiä erinomaisia esityksiä. On tehty mietinnöstä poikkeavat ehdotukset, joten joudumme äänestämään. Mietintö jaa, edustaja Ruohonen Lernerin ehdotus 1 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 135 jaa ääntä, 38 ei, 1 tyhjä, poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Tuupasen ehdotus 2 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 132 jaa ääntä, 40 ei, poissa 27. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Yrttiahon ehdotus 3 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 137 jaa ääntä, 17 ei, 20 tyhjää, poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Komi, ehdotus 4 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 110 jaa ääntä, 65 ei, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Niikon ehdotus 5 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 139 jaa ääntä, 36 ei, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 6 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 131 jaa ääntä, 38 ei, poissa 30. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 7 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 130 jaa ääntä, 43 ei, 26 poissa. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 8 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 110 jaa ääntä, 67 ei, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 9 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu
133 ja ääntä 40 ei poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Pidin työ edustaja Kettusen ehdotus 10 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 134 ja ääntä 40 ei poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Pidin työ edustaja Kettusen ehdotus 11 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 134 ja ääntä 39 ei poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön. Mietintö ja edustaja Niinistön ehdotus 12 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 136 ja ääntä 42 ei poissa 21. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Elomaan ehdotus 13 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 136 jaa ääntä 40 ei poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Elomaan ehdotus 14 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 135 jaa ääntä 42 ei poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Maijalan ehdotus 15 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 114 jaa ääntä 62 ei poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kettusen ehdotus 16 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 129 jaa ääntä 46 ei poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Elomaan ehdotus 17 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 134 jaa ääntä 41 ei poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Mäntylän ehdotus 18 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 130 jaa ääntä 43 ei poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Jurvan ehdotus 19 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 136 jaa ääntä, 42 ei ääntä, poissa 21. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Juvosen ehdotus 20 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 136 jaa ääntä, 42 ei poissa 21. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Mäntylän ehdotus 21 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 133 jaa ääntä, 40 ei poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Mäntylän ehdotus 22 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä annettu 135 jaa ääntä, 44 ei poissa 20. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Jurvan ehdotus 23 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 133 jaa ääntä, 40 ei, 1 tyhjä poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Elomaan ehdotus 24 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 136 jaa ääntä, 43 ei poissa 20. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Juvosen ehdotus 25 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 132 jaa ääntä, 45 ei poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Juvosen ehdotus 26 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 135 jaa ääntä, 40 ei poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Komin ehdotus 27 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 113 jaa ääntä, 61 ei ääntä, poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Rossin ehdotus 28 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 123 jaa ääntä, 53 ei, 1 tyhjä poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Mäntylän ehdotus 29 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 132 jaa ääntä, 44 ei poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Jurvan ehdotus 30 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu
36 ja ääntä 42 ei ääntä poissa 21. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 31 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 137 ja ääntä 39 ei, 1 tyhjä poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 32 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 134 jaa ääntä, 41 ei, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kettusen ehdotus 33 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 136 jaa ääntä, 42 ei, poissa 21. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kettusen ehdotus 34 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 114 jaa ääntä, 63 ei ääntä, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Yrttiahan ehdotus 35 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 136 jaa ääntä, 40 ei, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Koskela ehdotus 36 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 135 jaa ääntä, 41 ei, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Niikon ehdotus 37 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 139 jaa ääntä, 39 ei, poissa 21. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Yrttiahan ehdotus 38 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 143 jaa ääntä, 36 ei, poissa 20. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Yrttiahan ehdotus 39 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 141 jaa ääntä, 34 ei, 1 tyhjä poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Louhelaisen ehdotus 40 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 135 jaa ääntä, 39 ei, poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Juvosen ehdotus 41 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 133 jaa ääntä, 40 ei, poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Louhelaisen ehdotus 42 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 132 jaa ääntä, 42 ei, poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Louhelaisen ehdotus 43 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 135 jaa ääntä, 41 ei, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Louhelaisen ehdotus 44 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 132 jaa ääntä, 41 ei, poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Ruohonen Lernerin ehdotus 45 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 136 jaa ääntä, 40 ei, 1 tyhjä poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kallin ehdotus 46 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 105 jaa ääntä, 68 ei ääntä, poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kallin ehdotus 47 ei, pyydän vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 105 jaa ääntä, 36 ei, 25 tyhjää, poissa 33. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kallin ehdotus 48 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 107 jaa ääntä, 36 ei, 30 tyhjää, poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kallin ehdotus 49 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 112 jaa ääntä, 33 ei, 32 tyhjää, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kallin ehdotus 50 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 109 jaa ääntä, 68 ei ääntä, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kallin ehdotus 51 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu
13 ja ääntä 64 ei, poissa 22, eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kalli, 52 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 109 ja ääntä 64 ei, poissa 26, eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kalli, 53 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 108 ja ääntä 68 ei, poissa 23, eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kalli, 54 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 109 ja ääntä 67 ei, poissa 23, eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kalli, 55 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 107 jaa ääntä 68 ei, poissa 24, eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kalli, 56 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 110 jaa ääntä 67 ei, poissa 22, eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Kun tämän pääluokan äänestyksen kohteena olleet luvut on nyt hyväksytty ja kun muut luvut on menettelytavan mukaisesti katsottava hyväksytyksi, on koko pääluokka näin ollut hyväksytty mietinnön mukaisena. Edustaja Eerola. Arvoisa puhemies, kohdassa 31 oli tarkoituksenani äänestää ei, mutta sormeni lipesi tyhjän päälle. Merkitään molemmat asiat. Edustaja Louhelainen. Arvoisa puhemies, kohdassa 3 oli tarkoitukseni äänestää ei. Merkitään. Edustaja Saarakkala. Puhemies, kohdassa 28 tarkoitukseni oli äänestää ei. Merkitään. Edustaja Jurva. Arvoisa puhemies, kohdassa 47 oli tarkoitus äänestää tyhjää. Merkitään. Kiitos. Ja seuraavaksi otetaan käsittelyn pääluokka 35, ympäristöministeriön hallinnonala. Yleiskeskustelu. Jaha, jälki-ilmoittautunut edustaja Tuupainen. 53 käsi kävi viiveellä, piti äänestää ei. Merkitään. Edustaja Jalonen. Arvoisa puhemies, kohta 3 ei. Merkitään. Sitten ympäristöministeriön pääluokka 35. Yleiskeskustelu on eilen pidetyssä täysistunnossa julistettu päättyneeksi. Ehdotusten tekemistä varten ryhdytään pääluokan yksityiskohtaisen käsittelyyn. Pyydän tekemään muutosehdotukset. Edustaja Komi. Arvoisa herra puhemies, teen esityksen numero 1. Edustaja Leppä. Herra puhemies, kannatan. Edustaja Kaikkonen. Arvoisa puhemies, ehdotus 2. Ja edustaja Lehtomäki. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Mustajärvi. Arvoisa puhemies, teen esityksen numero 3. Edustaja Yrttiaho. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Rossi. Herra puhemies, teen esityksen numero 4. Edustaja Kääriäinen. Puhemies, kannatan. Edustaja Vehkaperä. Puhemies, teen esityksen numero 5. Edustaja Kerola. Edustaja Mustajärvi. Esitykset numero 6 ja 7. Edustaja Yrttiaho. Puhemies, kannatan. Edustaja Heikkilä. Arvoisa puhemies, teidän ehdotukset 8 ja 9. Edustaja Elomaa. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Mäkipää. Arvoisa puhemies, teidän ehdotukset 10, 11 ja 12. Ja edustaja Kettunen. Herra puhemies, kannatan. Edustaja Saarakkala. Puhemies, teidän ehdotukset 13 ja 14. Edustaja Lohela. Herra puhemies, kannatan. Edustaja Rundgren. Arvoisa puhemies, teen ehdotuksen 15. Edustaja Lohi. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Louhelainen. Arvoisa puhemies, teen ehdotuksen numero 16. Edustaja Juvonen. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Tuupainen. Arvoisa puhemies, ehdotan esitystä 17. Edustaja Mölsä. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Mustajärvi. Arvoisa puhemies, teen esityksen numero 18. Edustaja Yrttiaho. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Niikko. Arvoisa puhemies, teen esityksen 19. Edustaja Lindström. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Heikkilä. Arvoisa puhemies, teen ehdotuksen 20. Edustaja Elomaa. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Torniainen. Arvoisa puhemies, teen esityksen 21 ja kiitän kahveista. Edustaja Pirttilahti. Arvoisa puhemies, kannatan koko. Edustaja Mölsä. Arvoisa puhemies, teen ehdotuksen 22. Edustaja Jaa. Ja onko kannatusta? Edustaja tässä Hakkarainen. Puhemies, kannatan. Edustaja Pietari Jääskeläinen. Teen ehdotuksen 23. Edustaja Tossavainen. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Kaikkonen.
Arvoisa puhemies, ehdotus 24. Edustaja Lehtomäki. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Kettunen. Herra puhemies, teen ehdotuksen 25. Edustaja Mäkipää. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Yrttiaho. Arvoisa herra puhemies, teen ehdotuksen 6. Edustaja Mustajärvi. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Kettunen. Herra puhemies, teen ehdotuksen 27. Edustaja Mäkipää. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Mustajärvi. Herra puhemies, teen esityksen numero 28. Edustaja Yrttiaho. Arvoisa puhemies, kannatan. On tehty mietinnöstä poikkeavia ehdotuksia, joten joudumme äänestämään. Mietintö jaa, edustaja Komin ehdotus 1 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 129 jaa ääntä, 41 ei ääntä, 3 tyhjää, poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten te jaa, edustaja Kaikkosen ehdotus 2 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 127 jaa ääntä, 46 ei, 3 tyhjää, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten te jaa, edustaja Mustajärvi ehdotus 3 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 140 jaa ääntä, 36 ei, 1 tyhjä, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Rosin ehdotus 4 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 146 jaa ääntä, 30 ei, 2 tyhjä, poissa 21. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Vehkaperä ehdotus 5 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 139 jaa ääntä, 33 ei, 2 tyhjää, poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten te jaa, edustaja Mustajärven ehdotus 6 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 137 jaa, 39 ei, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten te jaa, edustaja Mustajärven ehdotus 7 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 140 jaa ääntä, 33 ei, 2 tyhjää, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten te jaa, edustaja Heikkilä, ehdotus 8 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä annettu 135 jaa ääntä, 41 ei, 1 tyhjä, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten te jaa, edustaja Heikkilä, ehdotus 9 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 131 jaa ääntä, 44 ei, 1 tyhjä, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten te jaa, edustaja Mäkipää, ehdotus 10 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 132 jaa ääntä, 47 ei, poissa 20. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten te jaa, edustaja Mäkipää, ehdotus 11 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 130 jaa ääntä, 44 ei, 25 poissa. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Mäkipää, ehdotus 12 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 135 jaa ääntä, 44 ei, poissa 20. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Saarakkala, ehdotus 13 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 133 jaa ääntä, 45 ei, poissa 21. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Saarakkala, ehdotus 14 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 133 jaa ääntä, 43 ei, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Rundgrenin ehdotus 15 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 126 jaa ääntä, 47 ei, poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Louhulaisen ehdotus 16 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 132 jaa ääntä, 42 ei, poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Tuupaisen ehdotus 17 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 133 jaa ääntä, 40 ei, poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten te jaa, edustaja Mustajärvi, ehdotus 18 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu
143 ja ääntä 34 ei poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten te edustaja Niikon ehdotus 19 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei? Äänestyksessä on annettu 143 ja ääntä 30 ei 1 tyhjä poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten te edustaja Heikkilä ehdotus 20 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei? Äänestyksessä on annettu 137 jaa ääntä, 42 ei, poissa 20. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Edustaja Torniaisen ehdotus 21 ja edustaja Mölsän ehdotus 22 ovat samansisältöiset, joten niistä äänestetään yhdessä mietintöä vastaan. Mietintö jaa, edustaja Torniaisen ehdotus 21 ja edustaja Mölsän ehdotus 22 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 118 jaa ääntä, 56 ei, 2 tyhjää poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Pietari Jääskeläisen ehdotus 23 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 136 jaa ääntä, 41 ei, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kaikkosen ehdotus 24 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 131 jaa ääntä, 44 ei, 2 tyhjää, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 25 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 136 jaa ääntä, 39 ei, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Yrttiä, ehdotus 26 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 141 jaa ääntä, 33 ei, poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 27 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksenä on annettu 115 jaa ääntä, 63 ei, poissa 21. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Mustajärven ehdotus 28 ei pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksenä on annettu 134 jaa ääntä, 39 ei, 1 tyhjä poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Kun tämän pääluokan äänestyksen kohteena olleet luvut on nyt hyväksytty, ja kun muut luvut ovat menettelytavan mukaisesti katsottava hyväksytyksi, on koko pääluokka näin ollen hyväksytty mietinnön mukaisen. Edustaja Jalonen. Arvoisa puhemies, kohta 8 ei. Merkitään. Otetaan käsittelyn pääluokka. Jaha. Siis edustaja Kalmarilla oli... Arvoisa puhemies, kohdassa 17 tarkoitukseni oli äänestää ei. Merkitään. Otetaan käsittelyn pääluokka 36. Yleiskeskustelu julistettiin eilisessä täysistunnossa päättyneeksi, kun tähän pääluokkaan ei ole jätetty muutosehdotuksia, on tämä pääluokka menettelyvän mukaisesti katsottava hyväksytyksi. Siirrytään tulojen käsittelyyn. Menettelytavan mukaisesti yleiskeskustelu asiassa ei sallita. Esitellään osasto 11. Ehdotusten tekemistä varten ryhdytään osaston yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Ja pyydän tekemään muutosehdotukset edustaja Mustajärvi. Numero 1. Edustaja Yrttiaho. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Kettunen. Herra puhemies, esitän 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ja edustaja Mäkipää. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Kalli. Arvoisa puhemies, ehdotteen esitykset 24-37. Edustaja Rossi. Herra puhemies, kannatan. On tehty mietinnöstä poikkeavia ehdotuksia, joten joudumme äänestämään. Mietintö jaa, edustaja Mustajärven ehdotus 1 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei.
Äänestyksessä annettu 135 ääntä, 12 ei ääntä, 24 tyhjää, poissa 28. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 2 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 133 ja ääntä, 40 ei, 1 tyhjä, poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 3 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 135 ja ääntä, 37 ei, 1 tyhjä, poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 4 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 137 ja ääntä, 37 ei, 1 tyhjä, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 5 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 136 ja ääntä, 39 ei, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 6 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 136 ja ääntä, 39 ei, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 7 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 137 ja ääntä, 39 ei, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 8 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 137 ja ääntä, 39 ei ääntä, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 9 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 135 jaa ääntä, 38 ei ääntä, poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 10 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä annettu 134 jaa ääntä, 41 ei, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 11 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä annettu 137 ja ääntä, 37 ei, poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 12 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 137 ja ääntä, 39 ei, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 13 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 139 jaa ääntä, 37 ei, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 14 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 136 jaa ääntä, 38 ei ääntä, poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 15 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 137 jaa ääntä, 39 ei, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 16 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 131 jaa ääntä, 42 ei, poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 17 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 133 jaa ääntä, 45 ei, poissa 21. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 18 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 106 jaa ääntä, 66 ei ääntä, poissa 27. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 19 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 137 jaa ääntä, 39 ei, 1 tyhjä, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 20 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 134 jaa ääntä, 41 ei, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kettusen ehdotus 21 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 36 jaa ääntä, 40 ei, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 22 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 137 jaa ääntä, 38 ei, 1 tyhjä, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 23 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei.
Äänestyksessä on annettu 134 ääntä, 40 ei, poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kallin ehdotus, ne 24 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 111 jaa ääntä, 32 ei, 33 tyhjää, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kallin ehdotus, 25 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 106 jaa ääntä, 34 ei, 34 tyhjää, poissa 25. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kallin ehdotus 26 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 108 jaa ääntä, 36 ei, 31 tyhjää, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kallin ehdotus 27 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 107 jaa ääntä, 61 ei, 7 tyhjää, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kallin ehdotus 28 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 108 jaa ääntä, 36 ei, 33 tyhjää, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kallin ehdotus 29 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 108 jaa ääntä, 68 ei ääntä, 1 tyhjä poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kallin ehdotus 30 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 107 jaa ääntä, 69 ei poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kallin ehdotus 31 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 107 jaa ääntä, 34 ei, 34 tyhjää, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kallin ehdotus 32 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 107 jaa ääntä, 65 ei, 1 tyhjä poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kallin ehdotus 34 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 107 jaa ääntä, 36 ei, 30 tyhjää, poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kallin ehdotus 35, ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Mietintö jaa 107, ei 65, poissa 27. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Joo. Mietintö jaa, edustaja Kallin ehdotus 35, ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 108 jaa ääntä, 70 ei, poissa 21. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kallin ehdotus 36, ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 104 jaa ääntä, 67 ei, 1 tyhjä poissa 27. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö ja edustaja Kallin ehdotus 37 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 110 jaa ääntä, 33 ei, 33 tyhjää poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Kun tämän osaston äänestyksen kohteena olleet luvut on nyt hyväksytty ja kun muut luvut on menettelytavan mukaisesti katsottava hyväksytyksi, on koko osasto näin ollen hyväksytty mietinnön mukaisena. Edustaja Turunen. Arvoisa puhemies, kohdassa 31 tarkoitus oli äänestää tyhjää. Ja edustaja Jalonen. Arvoisa puhemies, 34 ei. Ja edustaja Niikko. Arvoisa puhemies, kohdassa 1 oli tarkoitus äänestää tyhjä. Merkitään kaikki. Seuraavaksi osasto 12. Kun tämän osaston tuloihin ei ole jätetty muutosehdotuksia, on osasto menettelytavan mukaisesti
hyväksytty. Seuraavaksi esitellään osasta 13. Ehdotusten tekemistä varten ryhdytään yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Pyydän tekemään muutosehdotukset. Edustaja Kettunen. Herra puhemies, ehdotus 1. Edustaja Mäkipää. Arvoisa puhemies, kannatan. On tehty mietinnöstä poikkeava ehdotus, joten joudumme äänestämään. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 1 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 137 jaa ääntä, 40 ei, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Kun tämän osaston äänestyksen kohtana ollut luku on nyt hyväksytty ja kun muut luvut on menettelytavan mukaisesti katsottava hyväksytyksi, on koko osasta näin ollen hyväksytty mietinnön mukaisena. Seuraavaksi esitellään osasto 15. Ehdotusten tekemistä varten ryhdytään yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Pyydän tekemään muutosehdotukset. Edustaja Mustajärvi. Ja edustaja Yrttiaho. Arvoisa puhemies, kannatan. On tehty mietinnöstä poikkeavia ehdotuksia, joten joudumme äänestämään. Mietintö jaa, edustaja Mustajärven ehdotus 1 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 109 jaa ääntä, 64 ei ääntä, poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Mustajärven ehdotus 2 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 135 jaa ääntä, 42 ei, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Kun tämän osaston äänestyksen kohtana olleet luvut on nyt hyväksytty ja kun muut luvut on menettelytavan mukaisesti katsottava hyväksytyksi, on koko osaston näin ollen hyväksytty mietinnön mukaisena. Tulot on loppuun käsitelty. Seuraavaksi esitellään yksityiskohtaisten perustelujen yleinen osa. Kun yksityiskohtaisten perustelujen yleiseen osaan ei ole jätetty muutosehdotuksia, on se menettelytavan mukaisesti hyväksytty mietinnön mukaisena. Seuraavaksi esitellään yleisperustelut. Menettelytavan mukaisesti yleiskeskustelua ei sallita. Ehdotusten tekemistä varten ryhdytään yleisperustelujen yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Pyydän tekemään muutosehdotukset. Edustaja Kettunen. Herra puhemies, teen ehdotukset 1–6. Edustaja Mäkipää. Puhemies, kannatan. Edustaja Kalli. Arvoisa puhemies, teen ehdotukset 7–20. Edustaja Rossi. Herra puhemies, kannatan. Edustaja Mustajärvi. Arvoisa puhemies, teen esityksen 21. Ja edustaja Yrttiaho. Arvoisa puhemies, kannatan. Edustaja Kalli. Arvoisa puhemies, onko kysymys epäluottamuslauseen esityksestä? Ehdotan. Aika moni toivoo, että ei tehdä sellaista ehdotusta. Joo, ehdotan numero 1. Ja edustaja Rossi. Herra puhemies, kannatan. On tehty mietinnöstä poikkeavia ehdotuksia, joten joudumme äänestämään. Miten te jaa, edustaja Kettusen ehdotus 1 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 108 jaa ääntä, 60 ei ääntä, poissa 31. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten te jaa, edustaja Kettusen ehdotus 2, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 133 jaa ääntä, 40 ei, poissa 26. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 3 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 138 jaa ääntä, 38 ei, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 4 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 107 jaa ääntä, 68 ei, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa, edustaja Kettusen ehdotus 5 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu
136 jaa ääntä, 40 ei, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten työ edustaja Kettusen ehdotus 6 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 132 jaa ääntä, 39 ei, poissa 28. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten työ edustaja Kalli ehdotus 7 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 108 jaa ääntä, 35 ei, 32 tyhjää, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten työ edustaja Kalli ehdotus 8 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 108 jaa ääntä, 69 ei, 1 tyhjä, poissa 21. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten työ edustaja Kalli ehdotus 9 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 111 jaa ääntä, 32 ei, 34 tyhjää, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kalli, ehdotus 10 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 109 jaa ääntä, 66 ei, 3 tyhjää, poissa 21. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kalli, ehdotus 11 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 106 jaa ääntä, 65 ei, 4 tyhjää, poissa 24. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten te jaa edustaja Kalli, ehdotus 12 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 104 jaa ääntä, 35 ei, 33 tyhjää, poissa 27. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Miten te jaa edustaja Kalli, ehdotus 13 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 109 jaa ääntä, 35 ei, 34 tyhjää, poissa 21. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kalli, ehdotus 14 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 109 jaa ääntä, 68 ei, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kalli, ehdotus 15 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 107 jaa ääntä, 67 ei, 2 tyhjää, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kalli, ehdotus 16 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 110 jaa ääntä, 33 ei, 34 tyhjää, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kalli, ehdotus 17 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 109 jaa ääntä, 34 ei, tyhjiä 34, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kalli, ehdotus 18 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 108 jaa ääntä, 69 ei, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kallin, ehdotus 19 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 111 jaa ääntä, 33 ei, 33 tyhjää, poissa 22. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Kalli, ehdotus 20 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 107 jaa ääntä, 69 ei, poissa 23. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Mietintö jaa edustaja Mustajärvi, ehdotus 21 ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 126 jaa ääntä, 51 ei, 1 tyhjä, poissa 21. Eduskunta on hyväksynyt mietinnön mukaisen kannan. Näin yleisperustelut on kokonaisuudessaan hyväksytty mietinnön mukaisena. Eduskunta yhtyy valiokunnan ehdotuksen talousarvioaloitteiden hylkäämisestä. Eduskunta hyväksyy valiokunnan ehdotuksen talousarvion soveltamisesta. Lopuksi päätetään epäluottamuslause-ehdotuksista. Yleiskeskustelussa edustaja Lohela on edustaja Lindströmin kannattamana ja edustaja Kiviranta edustaja Kalmarin kannattamana tehneet ehdotukset epäluottamuslauseen antamisesta valtioneuvostolle. Lisäksi on edustaja Kalli edustaja Rossin kannattamana tehnyt esityksen yleisperustelujen kohdalla ehdotuksen
epäluottamuslauseen antamisesta valtioneuvostolle. Ehdotukset sisältyvät edustajille jaettuun ehdotusvihkoon. Under den allmänna debatten har ledamot Lohela, understödd av ledamot Lindström, och ledamot Kiviranta, understödd av ledamot Kalmari, väckt förslag om misstroende mot statsrådet. Vidare har ledamot Kalli, understödd av ledamot Rossi, under den allmänna motiveringen väckt förslag om misstroende mot statsrådet. Förslagen har delats ut till ledamöterna. Edustaja Kiviranta, jaha, äänestysjärjestys hyväksyttäneen. Edustaja Kiviranta, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, vedän oman epäluottamuslause-ehdotukseni pois, koska kolmas epäluottamuslause olisi jo liikaa. Edustaja Kiviranta peruuttaa oman epäluottamuslause-ehdotuksensa. Näin ollen selonteko uusitaan. Siis yleiskeskustelussa on edustaja Lohela edustaja Lindströmin kannattamana ehdottanut epäluottamuslauseen antamista valtioneuvostolle. Lisäksi edustaja Kalli edustaja Rossin kannattamana tehnyt yleisperustelujen kohdalla ehdotuksen epäluottamuslauseen antamista valtioneuvostolle. Ehdotukset sisältyvät edustajille jaettuun ehdotusvihkoon. Ja niin, tiedustelen, peruuttaako Kalmari kannatuksen? Arvoisa puheenjohtaja, näin joulun kunniaksi kyllä. Selvä. Joudumme siis joka tapauksessa äänestämään. Ehdotan meneteltäväksi seuraavasti. Ensin äänestetään edustaja Kallin ehdotuksesta edustaja Lohelan ehdotusta vastaan. Ja lopuksi siitä nauttiiko valtioneuvosto eduskunnan luottamusta. Tämä äänestysjärjestys hyväksyttäneen. Hyväksytään. Edustaja Lohelan ehdotus jaa, edustaja Kallin ehdotus ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä annettu 136 jaa ääntä, 36 ei, 6 tyhjää, poissa 21. Eduskunta on tässä äänestyksessä hyväksynyt edustaja Lohelan ehdotuksen. Jos katsoo valtioneuvoston nauttivan eduskunnan luottamusta, äänestää jaa. Jos ei, voittaa, on eduskunta antanut epäluottamuslauseen valtioneuvostolle. Pyydän vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 106 jaa ääntä, 72 ei, poissa 21. Eduskunta on päättänyt, että valtioneuvosto nauttii eduskunnan luottamusta. Asia on loppuun käsitelty. Ainoan käsittelyyn esitellään pääjärjestyksen toinen asia. Käsittelyn pohjana on valtiovarainvaliokunnan mietintö 35. Yleiskeskustelu asiasta päättyy 19. joulukuuta pidetyssä täysistunnossa. Seuraavaksi ryhdytään lisätalousarvioehdotuksen yksityiskohtaiseen käsittelyyn. Pyydän tekemään muutosehdotukset. Edustaja Kettunen. Herra puhemies, teen valtiovarainvaliokunnan mietintöön sisältyvään vastalauseeseen seuraavan lausumaehdotuksen kohdalla 28.92.69. Eduskunta edellyttää, että hallitus ryhtyy välittömästi toimiin EU:n budjetin supistamiseksi sekä varojen käytön tehostamiseksi. Edustaja Mäkipää. Kannatan. On tehty mietinnöstä poikkeava ehdotus, joten joudumme äänestämään. Mietintö jaa. Edustaja Kettusen ehdotus ei, pyydä vastaamaan jaa tai ei. Äänestyksessä on annettu 133 jaa ääntä, 39 ei, poissa 27. Eduskunta on näin ollen hyväksynyt lisätalousarvioehdotuksen mietinnön mukaisena. Eduskunta hyväksyy valiokunnan ehdotuksen lisätalousarvion soveltamisesta. Asia on näin loppuun käsitelty. Sitten oliko siellä vielä? Se on siinä. Kiitän arvoisia edustajia menneen syyskauden istuntotyöstä ja hyvästä yhteistoiminnasta kaikkien puhemiesten puolesta ja toivotan erinomaisen rauhallista joulutaukoa.
Tämä istunto on päättynyt.